Kuulijat, tervetuloa mukaan tämänkertaiseen varsinaista puhetta podcast-jaksoon. Meillä on vieraana Hans Adolf Ehrnrooth, tunnettu mies täältä meiltä Suomesta, isä, jalkaväen kenraali Adolf Ehrnrooth, suomalainen sotahistorian keskeinen hahmo, äiti, entinen hovineiti Karin Birgit Ehrnrooth toimi Tanskan hovissa ja tanskalainen kreivitär, eli Hans Adolf on molemmin puolin sukua aatelinen, joka on tietysti oma maisemansa. Siihen päälle oma yli 30 vuotta kestänyt ura puolustusvoimissa, kansainvälistä kokemusta Pariisista, Libanonista, liike-elämän parissa mukana, myös politiikassa ehdokkaana 19 eurovaaleissa. Mutta tällä pohjalla lähdetään eteenpäin. Tervetuloa Hans Adolf. Kiitos paljon Juha. Ja mukava kun pääsit. Oikein mukava olla täällä. Tänään siis keskustellaan siitä, että kuinka paljon elämästä on omaa valintaa ja kuinka paljon perintöä, kuinka siihen tulee suhtautua. Lähdetään liikkeelle, jos sopii. Ilman muuta hyvin tuttu kysymys, että monet sitä miettii ja on ymmärrettävää, että miettivät, kun huomioi taustani. Kyllä kaikki ne valinnat, jotka minä olen tehnyt, niin kyllä ne viime kädessä ovat olleet minun omiani. Sotilasammattiin lähteminen, kyllä minä tiesin, että isä sisimmissään sitä toivoi, mutta hän ei koskaan minua siihen pakottanut. No miten kun kasvoit lapsuutesi, elämäsi kahden vahvan maailman, ei nyt välissä, vaan matkassa, isäsi, äitisi, kumpi muovasi sinua enemmän? Kyllä varmasti tämä isän maailma ja Suomi, ilman muuta näin päin. No, miten kun mietit lapsuusvuosiasi kaksi kerrassa, niin oliko enemmän kurja vai hienovaraista odotusta? Ei mielestäni kumpaakaan, vaan se oli sen ajan kasvatusta. Eli lasten odotettiin käyttäytyvän hyvin, kunnioittavan vanhempia. Vanhempien tuki oli aina läsnä ja me tiesimme, että heiltä saa tukea, jos sitä osaa pyytää. Että se oli aika konservatiivista, mutta se oli selkeää ja sellaisenaan turvallista. Vielä palataan hyvin poikkeukselliseen taustaasi näin niin kuin suomalaisittain mietittynä, niin onko tausta ollut enemmän etu vai painolasti? Se riippuu vähän mistä kulmasta sitä katsoo. En voi väittää, että olisin siitä suoranaisesti hyötynyt. En ainakaan tiedä, että olisin, enkä myöskään väittää, että se olisi ollut painolasti. Se oli aina läsnä ja kyllähän se niin kuin vaikutti, mutta kyllä se kuitenkin, kun ne valinnat kaikki oli omia valintoja, niin kyllä se niin oli selvää, että itse sinä sitä sun elämääsi ja työurasi niin kuin rakennat. Ennen kuin lähdetään siihen omaan elämään ja työuraan, niin muistan joskus, kun tässä ollaan vuosien mittaan kaikenlaista puhuttu, että kun lapsuudessasi siellä kaksi kerrassa oli tavanomaista viikoittain, että tasavallan presidentti tai Tanskan hovista kävi joku poliitikko tai muita tunnettuja niistä kuvaputkiradioista nähtyjä henkilöitä kävi niin kuin solkenaan tervehtimässä ja seisoivat asennossa tuvassa, kun isäsi piti komentoa. Eikö se näin ollut? No ei se nyt ihan näin ollut. Ei niitä nyt ihan jonoksi asti ollut siellä oven takana. Mutta oli kuitenkin. Oli kuitenkin, kyllä niitä kävi että muistan kyllä ne vierailut aika hyvin, ja sen, että keitä siellä on käynyt. Joo. No niin, anyway, kotoa lähdit rakentamaan omaa uraa vähän samassa maailmassa kuin isäsi. Miksi Puolustusvoimat
oma kutsumus vai jatkumo? Se oli varmaan niin, että silloin niin kuin lukioaikana niin en minä miettinyt sen enempää, että mitä minä isona niin kuin haluan. Puolustusvoimat, veteraani, maanpuolustus, isänmaa, ne oli arjessa läsnä. Se oli niin kuin selvä niin kuin asia. Sen minä tunsin ja tunnistin nyt niin hyvin kuin teini-ikäinen nuori Hansadolf sen pystyy tunnistamaan. Mutta vastapainoksi mulla ei ollut mitään sitten niin kuin itsestään niin kuin lähtenyttä isoa halua. Esimerkiksi haluan maa- ja metsätieteellisen tai haluan hankkeenin lukemaan kauppatieteitä. Mulla ei ollut niin kuin tällaisia niin kuin haluja. Ja sitten ikään kuin ajopuuna niin kuin ajauduin sitten siihen. Mutta ei ollut myöskään jatkuvaa tarvetta todistaa jotain. Ei ollut ei ollut tarvetta todistaa oikeastaan mitään, että ulkopuolelta oli niin paljon sellaista niin kuin touhua ja kaikkea tällaista tietysti isän niin kuin ympärillä, että mitä enemmän pääsi olemaan suojaväestössä, niin sitä parempi. Toisinpäin, tuntuiko, että sinua puolustusvoimissa mitattiin ankarammalla kädellä? En voi sanoa näin, en voi sanoa, että puolustusvoimat olisi missään urani vaiheessani kohdellut minua jotenkin huonosti tai että olisi ollut jotenkin näin niin kuin virallisesti niin kuin suurempi suurennuslasi minun päällä. Siitä minä en tietenkään tiedä, että miten sitten ihmiset niin kuin, millaisena ihmiset minut näki. Ja on aivan selvää, että puolustusvoimissa sehän on kiinnostava niin kuin setti, että tunnetun sotilaan poika jatkaa niin kuin samalla jalanjäljellä. Niin siitä suoraan tulee sitten niin kuin jatkumona niin kuin se, että ruvetaan niin kuin vertaamaan vähän ja katsomaan, että minkälainen jatkumo tästä sitten syntyy. Se on varmasti just näin, ja niin kuin siinä sitten täytyy se oma polku tehdä huolimatta niistä mahdollisista kuiskutuksista, mitä on tullut. Mutta teit hyvin poikkeuksellisen ratkaisun myöskin, kun armeija-ikä koitti, että kerroit isällesi ja päätit lähteä Sodankylään. Käytännössä ruotsinkielisenä tilanteessa, missä valtaosa ehkä ruotsinkielisistä nuorista miehistä lähti Dragsvikiin ja tämän tyyppisiin paikkoihin. Miksi Sodankylä? Ja myöhemminkin on puhuttu Lapista paljon, tykkäät ja viihdyt siellä. Oliko se paras paikka palvella? Oli. Mä uskon, että se oli paras paikka heti kadettikoulun jälkeen mennä selvittämään, että onko minusta oikeasti tähän ammattiin. Tarvitsin etäisyyttä tänne Etelä-Suomeen ja kaikkeen siihen, mikä tavallaan liittyy niin kuin taustaani ja ehkä isääni. En tarvinnut etäisyyttä isääni, koska hän oli läpi elämäni minun paras ystäväni. Mutta minun piti saada itselleni selvyys, että onko minusta tähän. Mikä oli vaikein hetki urallasi yli 30 vuoden aikana? Ei ehkä ulkoisesti, vaan sisäisesti. Ehkä se, kun ymmärsin ja tajusin, että en tule niin kuin menestymään niin kuin uralla siten, kuin lukuisat muut suvun sotilaat ovat niin kuin menestyneet ja koin niin kuin, en itseni takia, mutta ehkä vähän niin kuin suvun niin kuin, ja ehkä isänkin takia koin vähän niin kuin pettäneeni heidät ja epäonnistuneeni. Mutta se oli sitä aikaa. Nyt en ajattele enää niin. Tuossa alkujuonnossa mainitsin Pariisi sotilasasiamiehenä Libanonissa, UNIFIL-joukoissa, Lapissa, ruotsinkielisenä uudessa maailmassa. Mitä nämä paikat, lähinnä Pariisi, Libanon, mitä ne on opettanut sinulle itsestäsi?
No varmaan sen, että mä tulen toimeen niin kuin kaikkien ihmisten kanssa ja kaikkialla. Ja perusedellytys on se, että olet kiinnostunut ihmisistä, heidän taustoistaan, ei pelkästään työhön liittyen, vaan laajemminkin. Sinua kiinnostaa historia, maantiede ja teet vähän lisää niin kuin taustaselvityksiä senkin verran enemmän kuin mitä sun pitää niin kuin, että tehdä niin kuin työsi puolesta, että sä pärjät siellä. Ja Lähi-itä se oli erittäin mielenkiintoinen homma. Mä luin paljon sitä historiaa ja halusin selvittää itselleni, että miksi se Lähi-idän tilanne on, mikä se on. Ja samat perusteet ja juurisyyt ovat vielä tänäkin päivänä olemassa. Ranska oli mielenkiintoinen paikka havaita, että miten entinen eurooppalainen suurvalta näkee itsensä ja miten se sitten haluaa muiden sen nähtävän ja minkälaisen koneiston, poliittisen ja sotilaallisen koneiston se on valmis rakentamaan ylläpitääkseen tätä maailmanlaajuista niin kuin vaikutusvaltaa ja omaa kuvaa. Näitkö Suomen selvimmin vasta kun lähdit pois? Näin varmaan sen, että ne hyvät puolet, että kuinka turvallinen maa Suomi on, kuinka hyvin se yhteiskunta ja arki on siellä niin kuin järjestetty, miten asioiden hoitaminen on siellä sujuvaa. Eli joskus pitää lähteä kauaksi, jotta näkee lähelle. Isäsihän totesi jossakin kohtaa Suomen nuorille, että menkää ja lähtekää, oppikaa ja tuokaa ne opit tänne takaisin. En muista tasatarkasti. Muistatko sinä, miten hän... No näin, juuri näin, että hän piti hyvänä sitä, että Suomen nuoriso kiinnostui ulkomaista ja halusi mennä sinne opiskelemaan ja myöskin työskentelemään. Mutta hän näki tärkeänä sen, että kaikki se oppi ja tieto, mitä sieltä saadaan, että se sitten jossain vaiheessa tuodaan takaisin tänne Suomeen, koska Suomessa sitä tarvitaan ja riittää, kun katsoo karttaa, että meidän sijaintimme, niin tänne ei välttämättä niin hirveän paljon sellaista mainstream-tietoa itsestään kulje, vaan kyllä se pitää tänne niin kuin tuoda. No, Puolustusvoimissa, niin kuin mainitsit, tausta tiedettiin, tunnettiin ja oli erilaista ajatusta. Pariisi, Libanon, pääsikö siellä irti eroon ikään kuin nimestä, olla niin kuin vain sinä vapaammin? Kyllä, oikein hyvin. Ja sama liittyy Sodankylään myöskin. Ei siellä Sodankylässä ketään kiinnostunut, että kenen poika sä olet ja millä nimellä sä täällä esiinnyt. Joo. Sullahan on pohjoisessa paikkakin, että on jättänyt jälkensä. On kyllä. Joo. Mennään siihen murrokseen ja identiteettiin ilman roolia, siis aikaan kun eläköidyit, jäit armeijasta pois. Katosiko sinusta jotain? No minä varmaan niin kuin luulin tai pelkäsin, että minusta nyt jotain katoaa se tietynlainen drive, mitä mulla omasta mielestäni oli koko ajan ollut niin kuin työssä ja työnteossa. Mä niin kuin pelkäsin, että nyt ei ole enää mitään tähdellistä tekemistä. Ja sen löytäminen osoittautui aika haastavaksi. Nyt kohta 10 vuotta eläköitymisen jälkeen, niin täytyy sanoa, että huoli pois, että kyllä se siellä jäljellä oli. Olennaista oli vaan löytää se oikeat asiat, mihin kaiken sen energian ja motivaation saa kohdennettua. Niin, eli 10 vuotta olet ollut nyt muissa hommissa, ennen kuin mennään niihin, niin mikä oli sellainen tekijä, joka auttoi rakentamaan uuden suunnan?
varmaan motivaatio ja ymmärrys, että jos haluaa tietynlaisen niin kuin elämäntason ylläpitää, johon perhe liittyy aivan olennaisella tavalla, niin se ei onnistu eläkevaariksi heittäytymällä. On pakko tehdä töitä, ja mä olen aina tykännyt niin kuin työnteosta. Mulle oli kyllä, ei se mikään shokki, ei mulle koskaan ollut mikään shokki, mutta se oli niin kuin sellainen havahduttava niin kuin herääminen se, että nyt on niin sanotusti vuodet täynnä ja sinun osaltasi niin sovelletaan tätä sotilaseläkelakia ja 55-vuotiaana niin on sinun aikasi lähteä. Silloin jos niin kuin miettii, että tänä päivänä houkutellaan ihmisiä valmistumaan nopeammin ja pysymään työn syrjässä kiinni pitempään, niin se ajatus, että silloin 55-vuotiaana niin kuin piti lähteä, niin se oli niin kuin huono. Kyllä mä sen hyväksyin, mutta en mä siitä niin kuin tykännyt. Mä ymmärsin, mä tiesin, että jotain muuta pitää löytää tai itse ryhtyä tekemään. Ja ryhdyitkin tekemään ja löysit. Olet ollut liike-elämän toiminnoissa muun muassa mukana. Mikä siinä maailmassa on vaikeampaa kuin armeijamaailmassa, vai onko mikään? Mikään ei ole vaikeampaa, jos itse ymmärrät, että sinun pitää sopeutua sen tilanteen ja uusien ihmisten ja sen työrytmin ja ajattelutavan niin kuin mukaisesti. Aina voi yrittää jalkauttaa näitä hyviä käytäntöjä niin kuin armeijasta, mutta ei pidä hirveästi niin kuin pelästyä tai ihmetellä, jos kaikki eivät ole valmiita omaksumaan tällaisen komentaja keskeisen hierarkkisen linja-esikuntaorganisaation tapaisen johtamisen niin kuin liike-elämän. Se ei ole näin. Sun pitää niin kuin mukautua. Jos olet adaptoitua. Kyllä. Se on sinusta niin kuin kiinni. Että jos sä tulet uutena jonnekin ja älä kuvittele, että odota, että muut heti niin kuin mukautuu tämän uuden kaverin niin kuin toimintoihin. Se on just päinvastoin. Olet myös mukautunut politiikkaan. Olit meillä kokoomuksessa europarlamenttivaaliehdokkaana vuoden 2019 eurovaaleissa saaden komean äänimäärän. Siis millään tavalla et ollut aiemmin politiikassa mukana. Yli 10 000 ääntä tuolloin, joka on niin kuin merkittävä. Miksi lähdit tuolloin vaaleihin ehdolle? Mikä olisi motivaatiotekijät siinä ajassa? Voisin tietysti vastata ihan lyhyesti, että koska minua kysyttiin siihen. Muistat, että näinhän siinä kävi. En nähnyt mitään syytä, miksi en olisi vastannut siihen niin kuin myöntävästi. Mä olen aina halunnut haastaa itseäni. Olen tykännyt niin kuin haasteista, ja tämähän vasta uusi haaste olikin. Sotilaana mulla ei luonnollisestikaan ollut aikaisempaa poliittista taustaa ja kokemusta, ja mä niin kuin pääsin niin kuin punnitsemaan ja ulosmittaamaan tämän mun jos sen suosio on ehkä vähän väärä sanoa, mutta sen, että pystynkö minä siihen ja mitä mä itse niin kuin mukaudun ja tempaudun mukaan tähän niin kuin vaalityöhön ja kyllähän mä tempaudun. Kyllä sä tempaudut. Mä en nyt muista, mutta siis sähän kiersit Suomeakin niin kymmeniä tuhansia kilometrejä tuolloin erilaisissa tilaisuuksissa. Mä pidin hyvin tarkkaa kirjaa näistä tapahtumista ja myöskin tämä mun niin kuin vaalitiimi, joka oli aivan loistavaa niin mä muistan mun kampanjapäällikkö, niin hän kysyi minulta, että hän nyt rupeaa sitten näitä erilaisia tilaisuuksia niin kuin sun kalenteriin laittamaan, että oletko valmis tähän, että sitten, se on sitten menoa. Mä totesin, että anna palaa, että toistaiseksi se on ollut tyhjä se kalenteri. Ja niinhän sinne kalenteriin tuli näitä tilaisuuksia. Se, mitä mä niin kuin itse niin kuin päätin tai mielisin, oli, että kun on europarlamenttivaalit ovat valtakunnalliset vaalit, niin silloin pitää vaalityön ja kampanjankin olla valtakunnallinen. Ja muistin, että silloin käytiin kyllä muun muassa sinun kanssa, mutta myös eräiden muiden kanssa keskustelua siitä, että
minkälainen painopiste pitää luoda. Ja silloin todettiin, että ne isot äänimäärät, niin ne asuu siellä isoissa kaupungissa, Helsinki, Tampere, Turku ja niiden ympäryskunnissa ja lähialueilla. Välttämättä ei kannata hirveän kauaksi mennä. Mutta minä pidin pääni ja kiersin ihan Lappia myöden ja mä sanoin itselleni, että minä haluan kiertää sen, siellä minut tunnetaan ja siellä mun ystävät niin kuin pohjoisessa niin tulevat varmaan ihmettelemään, että miksei se Andy käynyt niin kuin meillä, miksen käynyt siellä heillä. Ja se oli aivan oikea niin kuin päätös. Mitä tuolloin ajattelit muuttaa politiikassa? Ehkä no politiikan sisältö, siitä on toki aika paljon aikaa, en muista kaikkia niitä kärkiajatuksia, mitä mulla oli, mutta silloinhan 2019, niin silloinhan elettiin aikaa, jolloin Suomi ei ollut Naton jäsenmaa. Elettiin aikaa, jolloin EU:ssa oli niin kuin lanseerattu tällainen strateginen autonomia-käsite ja tällainen, eli Eurooppa oli pikkuhiljaa heräämässä siihen, että selvitäkseen niin sen EUn niin kuin strategista autonomiaa ja sitä kautta vaikutusvaltaa pitää asteittain niin kuin kasvattaa. Ja varmaan kun silloinhan ei NATO-jäsenyydestä ollut tietoa, eli kannatin silloin Suomen NATO-jäsenyyttä ja sen myöskin selvästi toin niin kuin esille, mutta pidin epätodennäköisenä, että sellainen niin kuin toteutuu, niin silloin toiseksi paras vaihtoehto on sitten pyrkiä rakentamaan EUn puolustusulottuvuutta, joka on varsin hankala rakentaa, koska yhteistä talousaluetta ja niin sellaista aluetta, niin sitä ei ole alun alkaenkaan suunniteltu tällaiseksi puolustusliitoksi. Kiinnostaako politiikka vielä, ehdokkuus? Mietitään, että tästä hetkestä ensi kevään eduskuntavaaleihin on reilu vuosi aikaa. Puolueet, myös kokoomus, asettaa ehdokkaita kevään eduskuntavaaleihin, miettii sitä tempoa, millä kampanjan teit, äänimäärää valtakunnallisesti, mutta josta niin kuin lähes puolet muistaakseni tuli Varsinais-Suomen alueelta. Onko täysin poissuljettu ajatus, että pyrkisit kokoomuksen ehdokkaaksi eduskuntavaaleihin vielä niin, että tuo tausta ja mistä puhut, niin on aika ajankohtaista, kun miettii tätä maailmanmenoa? Se on se vanha sanonta, että never say never, mutta aika paljon pitää tapahtua, että lähtisi sinne uudestaan, koska vaikka voisin kuvitella, että olisi jonkinlaisia mahdollisuuksia niin kuin päästä läpi, niin sitten se varsinainen niin kuin työ nykyisessä poliittisessa keskusteluympäristössä ilmapiirissä. Mä olen varma, että mä siellä niin kuin pärjään, että en ole luonteeltani sellainen riekkuja ja en juurikaan postaa niin kuin someen niin kuin mitään. Enkä varmaan tai jonain kansanedustajana postasi. Pakkohan jonkun sen pitäisi tehdä, mutta minä en siellä niin kuin kännykän ääressä niin kuin istun. Sitten, sitten poistuisi kaikki ne asiat, joita olen nyt vuosien mittaan niin kuin rakentanut. Tämä henkilöstörekrytointi, headhunting-toiminta, joka on hyvin mielekästä. Ja sitten toinen asia, mitä teen, nämä puolustusteollisuuden niin kuin konsultoinnit. Ja en ole valmis niin kuin siitä luopumaan näistä kahdesta. Eli silloin tällaisen raskaan salkun ottaminen niiden päälle, niin se on ajallisesti ja jaksamisen kannalta niin mahdotonta. Vielä tähän maailman tilanteeseen, missä mennään. Mitä ajattelet Venäjän hyökkäys Ukrainaan 2022, sitä on nyt jatkunut niin kuin 5 vuotta. Israel, USA hyökkäys Iraniin. Mitä ajattelet näistä asioista lyhyesti?
Olen aina todennut itselleni että minulle Venäjä ja Yhdysvallat ovat samanlaisia suurvaltoja, joita ohjaa vallanhimo, sairaalollinen tarve pysyä vallassa hinnalla millä hyvänsä ja oman poliittisen ja sotilaallisen vaikutusvallan niin kuin jatkuva niin kuin laajentaminen hinnalla millä hyvänsä. Se hinta on se iso niin kuin ero, joka niin kuin erottaa sitten ajallisesti näitä. Jos miettii meitä suomalaisia, että me tiedämme historiasta, minkälaista on ollut elää tsaarin Venäjän alaisuudessa, sittemmin bolshevistisen Venäjän tai Neuvostoliiton ja sitten meidän nyky-Venäjän niin kuin naapurissa. Me tiedämme, mitä sieltä niin kuin on tulossa ja me pystymme siihen varautumaan. Me luulimme tietävämme, että Yhdysvallat on läntisen maailman ja demokratian niin kuin portinvartija, jolle sääntöperäinen niin kuin maailmanjärjestys ja sitä palveleviin järjestöihin kuuluminen ja siellä toimiminen on tärkeää, koska ne ovat instrumentteja, joiden kautta otetaan sitten liittolaisia tasavertaisina niin kuin mukaan sinne. Trumpin toinen kausi on riisunnut heiltä niin kuin naamiot. Presidentti Sauli Niinistö totesi Venäjän hyökkäyksen, niin kuin Ukrainan hyökkäyksen niin kuin alla, että nyt on naamiot riisuttu ja sodan kovat kasvot ovat niin kuin paljastuneet. Trumpin toinen kausi on riisunut Yhdysvaltojen hallinnon niin kuin naamiot ja sieltä on paljastunut minun mielestäni niin kuin häikäilemätön vallan tavoittelu, vanhasta järjestelmistä niin kuin piittaamattomuus ja sairaalollinen ahneus. Mitä arvioit, missä maailmassa mennään 5 vuoden kuluttua? Venäjä jatkaa samoja pyrkimyksiä, mitä tähänkin asti. Voi olla, että siellä on joku toinen henkilö vallassa tai sitten ei. Yhdysvallat on ajautunut jonkinlaiseen niin kuin sisäpoliittiseen niin kuin sekasortoon, koska se maa on nyt jo täysin niin kuin jakaantunut. Ja se Yhdysvallain niin kuin jakaantuneisuus ei millään lailla niin kuin palvele niin kuin maailmantaloutta ja turvallisuuspoliittista niin kuin tasapainoa. Me joudumme varautumaan siihen, että tilanteet muuttuvat entistä nopeammin, ne ovat entistä vaikeammin ennustettavissa ja ne koskettavat myöskin Suomea. Joko välillisesti EU-jäsenenä tai sitten suoraan alueellisesti ja paikallisesti. Ja kun näin sanon, niin silloin tarkoitan niin kuin arktista aluetta, Itämeren alueita, jotka ovat huomattavasti tärkeämpää kuin mitä vielä pitkään aikaan sitten niin kuin kuviteltiin, joiden välittämässä läheisyydessä on 2 Venäjän kannalta aivan keskeistä niin kuin aluetta, Murmansk ja Pietarin niin kuin alue. Kartta on erittäin hyvä väline, jos haluaa niin kuin miettiä, että miten tämä, niin kuin, miltä tämä niin kuin näyttää nyt ja miltä tämä voi näyttää 10 vuoden niin kuin kuluttua. Mennään juuret ja hiljaisuus ja lopetusosa-alueeseen. Olet ahkerasti rakentanut ja korjannut entistä kotitaloasi tuolla Kaksikerrassa erittäin luonnonkauniilla paikalla. Talon kokoinen talo, puitteet hienot. Mitä se antaa sinulle, se talon kunnostaminen? Mä koen sen tietynlaiseksi niin kuin velvollisuudeksi, että isä jätti sen talon minulle ja hän jätti sen talon minulle siksi, että hän varmaan uskoi ja luotti siihen, että mä pidän siitä huolta. Se oli hänelle hyvin tärkeä.
että hän sen aikanaan hankki vuonna 1961 Åbo Akademin säätiöltä. Se oli ollut sitä ennen 10 vuotta asumattomana. Silloinkin siihen piti tehdä niin kuin korjauksia, mutta siellä vietin onnellisen ja mielenkiintoisen lapsuuden ja nuoruuden, näin mitä vanhemmat, mitä se niin kuin isälle tarkoitti. Se antoi isälle sellaisen paikan, jossa pystyy niin sitten kestitsemään niin kuin sukulaisia ja vieraita ja minä en ole siellä hirveästi ketään kestinyt, mutta kaikki muistot on niin kuin jäljellä. Mä tiedän, ketä se on käynyt ja ne seinät vois kertoa vaikka mitä. Se on mulle hirveän tärkeää, että mä saan sen niin kuin, saan pidettyä sen niin kuin pystyssä. En tiedä, ehdinkö niin kuin mun aikana niin korjata sitä niin täysin niin kuin olen ajatellut. Aika näyttää. Nyt kun mietit elettyä elämääsi tähän saakka, niin mistä tunnet eniten kiitollisuutta? Varmaankin siitä, että olen syntynyt niin kuin hyvään kotiin. Olen syntynyt hyvään kotiin, josta olen saanut hyvät tällaiset niin kuin peruseväät niin kuin elämälle. Että eri mutkien kautta valitsin sotilaan ammatin, joka on antanut minulle, se on niin kuin antanut minulle sellaista niin kuin järjestelmällistä niin kuin otetta työhön ja ajatteluun ja ennen kaikkea itseeni, että niin kuin ymmärtää pitää itsensä pakassa. Vaikea pitää muita pakassa, jos ei itse häröille sinne tänne. Ja sitten se, että olen pysynyt terveenä, olen ikäisekseni hyvässä fyysisessä kunnossa, voin tehdä raskasta fyysistä työtä edelleenkin ja olla niin kuin aktiivinen. Voin vielä lähes 10 vuotta eläköitymisen jälkeen niin tehdä asioita, ryhtyä uusiin asioihin ja huomata, että nuppi pelaa vielä ja työmoraali ei ole mihinkään häipynyt. Mitä toivoisit suomalaisilta juuri nyt, että enemmän rohkeutta, vastuuta vai jotain muuta? Tämä on erittäin hyvä kysymys. On selvää, että on ollut tietty tarkoitus, miksi tällaista hyvinvointivaltiota on rakennettu. Ja ne syyt on ollut aivan ymmärrettäviä ja hyvä, että jos miettii, minkälaista se oli sotien jälkeinen jälleenrakentaminen ja miten asteittain maa jälleen rakennettiin ja ruvettiin keskittymään myöskin niin kuin hyvinvointiin niin kuin yksilötasolla ja se varsin pitkälle niin kuin saavutettiinkin. Mutta nyt ollaan tultu niin kuin tilanteeseen, jossa nykyisen järjestelmän ylläpito niillä välinein, mitä on tehty, niin se ei ole onnistunut. Se ei ole onnistunut. Ja tämän toivoisin niin kuin suomalaisilta niin kuin asioiden miettimistä ja sen seurauksena niin kuin reaaliaikaisen tilannekuvan muodostamista siitä, että missä niin kuin ollaan ja mitä, ja itselleen kysymykseen vastaaminen, että millä niin kuin toimenpiteen tästä niin kuin selvitään. Onko se juustohöylä, onko se säästöt, onko se leikkaukset, onko se veronkiristykset vai onko se koko järjestelmän remontointi. Tuo on vähän niin kuin tämä talon rakentaminen, että älä korjaa vanhaa, vaan rakenna kokonaan uusi. Varmaan tätä, että me ollaan ison äärellä tällä hetkellä ja jotain pitää tehdä. Jos 8-11 miljardia on se, mitä pitää säästää tai tasapainottaa ja EU antaa meille tarkat ohjeet siitä, että mitkä työperäiset NS-säästöt ei lasketa enää siihen niin kuin mukaan. Me ollaan todella vaikeiden asioiden edessä. Vaikeat asiat edellyttävät niin kuin kovia päätöksiä.
ja rohkeita päätöksentekijöitä. Kyllä. Kiitos Hans Adolf Ehrnrooth tästä keskustelusta. Tämä oli mukavaa. Kyllä, tämä oli todella mukavaa. Me olemme tunteneet toisemme jo pitkään ja tämä oli oikein mukavaa. Sun kanssa on ollut alusta alkaen todella hienoa vaihtaa ajatuksia. Niin, me osaamme ilmaista itseämme toisillemme aika selkeästi. Kyllä, näin on. Mutta hyvät kuulijat, kiitos, että jaksoitte olla mukana ja tykätkää, jakakaa, antakaa palautetta. Se on tietysti meille tärkeää, kun me näitä tehdään, että ehkä tämä keskustelu muistuttaa meitä siitä, että perintö ei ole vain taakka tai etuoikeus. Se on jotain, jonka kanssa jokainen meistä joutuu tekemään asioita omalla tavallaan. Jotakin näin. Kutakuinkin näin. Kyllä. Nyt katsotaan tuota keskimmäistä kameraa ja sanotaan kuulijoille heipat. Kiitos ja hei vaan. Kiitos. Hei.